Morjesta. No niin, täällä meillä on nämä kannet nyt. Eikä tämä on se 1.4 ja tuo 1.2. Ja tässähän siis oli isommat venttiilit ja tää oli muutenkin parempi kansi kuin verrattuna tähän 1.2 vakiokanteen. Elikkä tämä on, olikohan tää nyt 2002 vai 2003 vuoden. Ja tämä oli 2008 vuoden. Eli tämä on niinku 188 ja tämä on 199. Siinä on sellainen ero. Ja tosiaan mä ajattelin, että mä olisin käyttänyt ton mun käytännössä tuo mun termostaati. Mutta mä päädyin käyttää tämän näin, koska mun se tuu tänne pola reijä. Mä voin näyttää kohta. Näissä on jonkun verran kumminkin eroavaisuuksia. Mutta joo, tämän mä tosiaan parantelin tämän kannen silloin. En tiedä, ootteko näistä videoita sitä aika monta vuotta aikaa jo, niin mä ei tahdo tarkentaa tonne oikein millään lailla. Mutta tää pako tässä oli, tähän mä käytin ihan hirveästi aikaa. Ja tää on kyllä aika hyvä. Tästä niinku tuli. Ja tässä on tämä uusi nytte. Tää on niinku selkeästi ahtaampi tää pako, mutta olisihan tosta tietenkin varaa ollut isontaa aika paljonkin vielä. Mutta periaatteessa niinku aika syvältä se on oikeastaan just samaan kokoinen. Tuo on vaan vähän niinku tommonen pyörivän mallinen tämä ja tämä on tommonen enemmän 4. Joo. Elikkä tässä olisi vähän niinku parantamisen varaa ollut, mutta mä en tähän hirveästi käyttänyt aikaa, että tätä mä tein varmaan jonkun, montakohan tuntia voisin käyttää tähän kanteen. Ehkä pari päivää, niin tähän mä en käyttänyt ehkään niin kauan. Mutta joo, mä veikkaan, että tuo kyllä ihan riittää tämä. Mutta tämä on kyllä mun mielestä niinku paremman näköinen. Toki mä siihen käytin ihan älyttömästi enemmän aikaa, kun vertaan miten mä tähän käytin. Katsotaan nyt se toinenkin puoli. Eli nämä siis oli ne pakokanavat, niin katsotaan nuo imukanavakin vielä. Niin ja piti katsoa näitten, tai tää nostot täältä näistä nokista, että mitenpä näillä oli eroa. Elikkä tämähän on nyt, mikä nokkamuo tässä oli tässä kannessa, tässä 1.2, niin tää on punto 7.5. Elikkä tää on se 866. Se on tosi justiin väärinpäin, mutta varmaan tajua, että tämä on oikeastaan niinku paras 1.2 nokka, minkä saa niinku vakiona. Tämä on erittäinkin hyvä nokka. Ja tämä on sitten sen 1.4 vakionokka. Ja jos mietitään, niin näillähän on tehoeroa ihan niinku muutama heppa. Niinku näillä moottoreilla. Jos miettii, että tämä olisi punto 7.5 ja tämä olisi niinku sitten sen punto 1.4, niin on ihan niinku muutama heppa niinku tehossa eroa näiden välillä. Eli täältä katsotaan nuo nostot. Se mua vähän kiinnostaa, että mä mittailin vähän, niin ne oli aika niinku samat. Mutta katsotaan kohta sitäkin vähän tarkemmin. Ja tosiaan tässähän tästä tulee nyt ongelma tämän kanssa. Eli täällä on noka-asentotunnisti on täällä päässä, kun se on täällä hihnapyörässä täällä näin. Mutta, kuten varmaan huomaattekin, täällä on 1, 2 ja täällä on 3 tänne vähän pisempi. Ja kun me katsotaan tänne, täällä on 1, 2 ja 3. Eli tuo on käytännössä just sama.
just samat tavallaan nuo pinnat tuolla. Eli tunnistuspinnat. Eli mä veikkaan, että me ei jää mitään muuta kuin vaan kytkeä se johto tänne sensorille kiinni, niin se on sillä selvä, että saadaan tuo korjattua. Tästä tulee kyllä sitten ongelma, eli solenoidi, tämä VVT-pyörä tai VVT-systeemi, solenoidi, niin sen kanssa tulee ongelma sitten, että miten me se saadaan toimia halutulla lailla, että kun tässä mulla ei ole 1.2 siinä ekuussa ei ole niin kuin sitä toimintoa vielä, että me pystyttäisiin määrittämään, että miten tämä VVT toimii. Se on siinä uudemmassa vasta. Mutta joo, katsotaan nyt tätä imupuolta, niin tässä on niinku aika järkyttävä ero. Eikä tää on tää, minkä mä oon itse tehnyt. Tää on, sanotaanko, että saimme tästä niinku aika hyvän tehtyä. Vaikka nyt itse sanonkin. Mutta katsotaan tänne. Tää on ihan massiivinen. Kattokaa nyt. Tää aukko täällä on aivan massiivinen. Ihan älytön. Kattokaa nyt miten pieni. Ja täällä on tällainen massiivinen. Joo. Elikkä nämä imukanavat tässä 1.4 kannessa on ihan tajuttomasti isommat. Ei sitä niinku, en mä tiedä niinku huomaatteko te, mutta se on niinku, täällä on virtauspinta-alaa käytännössä puolet enemmän, mitä täällä. Niinku tässä lähössä. Ja onhan tää tuo venttiilikin tietenkin isompi. Mutta joo. Et semmoista. Eli tämä niinku, tää kans voi virrata ihan hyvin. Vielä kun sen pakopuolen tekisi paremmaksi, niin mä veikkaan, että olisi aika hyvä tämä kyllä kansi. En tiedä minkä verran sillä on varaa, mutta mähän näitä aika vähän tein näitä. En uskaltanut hirveästi ottaa näistä. Tän näköjään, ton näkyy pikkusen tuo epätaisuutta näköjään. Tonne jäi, mutta no, pikku juttu. Mutta tosiaan tässä oli tämä ongelma, että täällä ei ole reikää ollenkaan sille veden lämpötilasensorille, jäähdytysnesteen lämpötilalle. Ja kun täällä on tää reikä, tässä toisessa ei ole. Niin sen takia mä päädyin käyttää tätä termostaattia, missä on itsessään tää lämpötila-anturi täällä jo. Pitää vaan tuossa tulpata. Tuo noin. Että me saadaan tuo käyttöön. Joo, näinpä näistä nyt oikein mitään muuta. Katsotaan nyt vielä se noitten nokkien nostot. Jäin työntömitä vaan hakemassa. Täältä mä tosiaan sain just purettua pois kaikki tieltä. Eikä laitetaan tänne sitten vaan sitä kantta seuraavaksi. No joo, mitä tää on nyt nokat nyt tästä vielä äkkiä. Mitä tää on tää? Ja perusmita tästä. Olisiko se 29,6 suurin piirtein. Sitten täältä 29,6, joo. Sitten meillä on tosta vaikka tuo toinen pakonokka, eli se olisi niinku tämä tässä. Me 8,8988. Jotain tommosta. Sitten täällä.
No joo, se on käytännössä ihan sama. 3891. Elikkä pakonokka on käytännössä sama. Onko se sama muotoinen? Sitten vielä nuo imunokat. Ja vähän jo voi pyöräyttämään. Kolme 893. Se on käytännössä. Joo, 3892. Eli tuo nokka on siis, ne on käytännössä niinku identtiset, että ei ole juuri mitään eroa keskenään. No mutta itse asiassa onkohan nämä samat nokat? Itse asiassa mä sanoisin, että ne on samat nokat muuten. No joo, mä otin tästä vielä joku 10 eri mittausta. Ja mä uskaltaisin väittää, että nämä on samat nämä nokat. Tää on vaan niin uudempaa tuotantoerää tää. Toki onhan nämä päät kaikki erilaiset täällä näin, mutta ja nuo erilaiset. Mut sama nosto on ja aika lailla samat asteekki. Eikä niinku, mä sanoisin, että nämä on käytännössä samat. Aika mielenkiintoinen juttu, en olisi uskonut. Elikkä tämähän tarkoittaa nyt sitä, että tällä moottorilla on huomattavasti niinku enemmän potentiaalia kuin mitä mä ajattelinkaan. Ihan sitten niin kuin näin vakiokunnossa jo. Aika mielenkiintoinen juttu. No, tämä oli nyt hyvä tietää. Tässä näkyy tämä ero kannentiivisteissä. Eli tässä on 1.2 kannentiiviste, tämmönen paksu, pahvinen. Oli tää 1.6, 5 milliä tai jotakin semmoista. Ja tämä on tää uudempi on metallinen ja tää oli joku 0,5 milliä. Eli tää on huomattavasti ohkaisempi. Ja tämä ei käytännössä niinku hajoa koskaan. Että näissä oli ongelma, että tämä tästä jossain vaiheessa menee, mutta tämä metallinen kyllä kestää oikeastaan ikuisesti, että siinä ei ole mitään ongelmaa. No joo, tämä olisi nyt putsattuna tuolta. Ihan vaan mattopuukolla sen putsasi. Ja tosiaan sitten olisi tää kannentiiviste. Ja tässä uudessa on ohje. Flywheel Side Top 8V. Elikkä tämän saa pakosti laittua oikein, kun lukee vaan tuon ohjeen tosta, eli näin. Mutta sen vanhan kannentiivisteen, siinä ei ole tämmöistä ohjetta ollenkaan, niin sen pystyy laittaa myös näin päin vahingossa. Elikkä näin ei sitten toimi tuo kannenvoitelu. Eli tässä on sellainen ongelma. Mutta tosiaan tämän kanssa sitä ongelmaa ei ole, koska tuossa on tuo ohje. Ja jos sen vaan lukee, niin sen saa aina oikein. No niin, nyt olisi imuusarjakin paikallaan. Mä tänne sen laitoin valmiiksi jo. Ja täällä on ne 1/4 suuttimet täällä valmiina. Ja te tehdään mitään. Ja tää imuusarja on Punto 75. Eli mulla oli Punto 75 osia aika paljon käytössä. Ne on kohtuu hyviä. Ja täällä on muuten näitä merkintöjä tää lohkos, jos kiinnostaa. Niin sytytysjärjestys on tossa ja sylinterit 1, 2, 3 ja 4, niin kuin on täällä vanhassakin. Eli täällä on samalla lailla, mutta on huomattavasti vaikeampi saa selvää näitä tästä vanhasta. Tässä uudesta on tosi niin kuin selkeästi. Ja tää on tosiaan tämä Evo, tämä näin.
ekoja evoja. Niin ja täällä oli tää nokan merkintä vielä 804, kun tämä on. Ja täällä oli se 866. Nyt siellä olisi kansi paikallaan. Ja on pulpit kiinni, on momentissa. Ja laitoin oikein uudet, vaikka ei tähän moottoriin tarvitsisi laittaakaan, mutta onhan ne hyvä vaihtaa. Sitten mä nuo letkut tänne laitoin. Eli tämä tuli isompi letku tohon ja tohon mä laitoin tommosen tulpan ja tänne pitää tommonen pikkunen jatko, 5 sentin jatko piti laittaa, kun tuo letku oli pikkasen liian lyhkäinen. Se olisi voinut ehkä riittää, mutta mä oon pikkasen lyhentänyt aikaisemmin justiin letkua, niin se olisi ehkä voinut just riittää tohon asti. No, mitä pienestä. Eli seuraavaksi olisi sitten tuo jakopää tuolta. Tuossa näkyy vanha hihna ja mulla on tuolla jo uusi hihna oottamassa. Sitten mulla on tässä nämä työkalut sitä varten. Tässä on vähän erikoinen tuo. Tässä on se VPT, niin sitä ei saa oikein ilman työkaluja laitettua. Tässä olisi mulle tämä kannenpulttien kiristysjärjestys ja nuo momentit sun muuta. Eli tässä on 20, 30, sitten 90 ja sitten vielä 90. Että kohtuu helppo systeemi. Ja tää olisi justiin tuohon 1.4 tai 1.2. Kanspahvin paksuus 0.49 milliä. Ohkanen on. Nyt olisi ajoitustyökalu paikallaan. Eli täällä näkyy tää toinen. Se on tuolla ihan noin. Sitten täällä on tää toinen tässä päässä. Ja se meni sitten tänne niinku tällä lailla. Eli tuo pallukka tuolla alapuolella. Nyt toi siihenäkin oikealla kireydellä. Mä otan pikkasen liian kireellä sitä ihan tahallaan, kun tuo uusi hihna on kumminkin, niin se aika nopeasti pikkasen sitä löystyy. Mutta joo, sitten vaan sähköjen kimppuun ja sun muuta. Jakoa tuolla oli kohdillaan, kun mä sitä aika monta kertaa pyöräytin. Nyt on moottori kiinni täältä ylhäältä. Eli tässä oli pieni homma, koska tässä on tää VVT, niin tuohon aika paksu. Tämä tässä. Tuo nokkapyörä. Eli mun piti täältä ottaa 5 milliä pois. Mutta nyt se mahtuu menee kyllä aivan. Se on joku millin parin välys nyt. Yes. Sitten olisi seuraavaksi sähköhommia. No niin. Nyt pitäisi olla kaikki kytkettynä. Tuo johto riitti justiin tänne. Tän noka-anturille. Meni just tähän kohtaan, mutta vähän purkaa tuota, että sen sai yltämään. Sitten tähän tuli eri lailla tää puolapakka. Eli tämähän tuli aikaisemmin tähän päähän. Tuo näkyy tuo O-rengoskin täällä. Elikkä se tuli niinku tänne kiinni. Mutta tässähän se ei nyt onnistunut, koska
Tässä on erilainen tää pää. Ja tuolla on muutenkin tuo anturi täällä näin. Ei sitä muutenkaan ole saanut laitettua. Ja mä otan tuohon yhteen pulttiin vaan kiinni. Mikä tässä oli, tai pinnapulttiin. Ja ne oli se siinä ja kaikki muut johot meni ihan heittämällä, ettei ollut mitään. Tuonne meni jo kulki ja hyvin riitti. Eikä nyt tää on niinku, pitäis ottaa sen toiminta kunnossa. Mä tonnekin täytin tonne. Jäätysneste tuonne ja öljyt pisti maksimiin ja no, eikä tässä muu oikein auta kuin koittaa vaan tätä käyntiä. Tämän kanssa tässä tulee varmaan ongelmia ton VVT-solenoidin kanssa, että mihinkä asentoon sen pitää laittaa. Ja tosiaan huohotuksen tämä putki, mikä tässä on, tämä ei sopinut enää. Siihen pitää keksiä jotain muuta patenttia sitten. Mutta joo, kokeillaan käyntiin. No joo, mä laitan tuon laturihinan vielä tonne. Mutta sen unohdin sanoa, että täällä oli muuten eri tulpat. Eli täällä oli niinku pienempikieteiset tulpat, mikä tässä oli tuossa toisessa moottorissa tuolla. Eli se kannattaa ottaa huomioon kanssa, että mä en tänne pystynyt vaihtamaan uusia tulppia sen takia. Mutta joo, pikku juttu kumminkin. Mutta eikä se vaan osakin sen verran toimi, että tää käyntiin lähtee, jos lähtee. Lähdetään testaamaan. No niin. Ainakin virtaa on ja kokeillaan vaan käyntiin. Heti käynnisty. Pakoputki tähän jostain vissiin vuotaa, mutta muuten ei mitään ihmeempää. No joo, ainakin näin. Tyhjäkäillä toimii aivan ongelmitta. No tuolla nuo lipat täällä auki. Ilmauslipat. No antaa nyt käydä vähän aikaa ja kokeillaan sitten kaasutella. No joo, sitten vaan pitäisi tänne saada sovitettua tämä ilmanputsari täältä. Sinne pitää tehdä jonkunnäköiset kiinnikkeet. Ja sitten pitää perehtyä tähän solenoidiin. Tää on se VVT-solenoidi. Eli se on niinku tossa kohtaa. Pitäisi tälle keksiä joku automatiikka, että tän saisi toimimaan tällä moottorilla. Tai siis Ekulla. Kään täällä moottorin kanssa toimii, mutta Ekun kanssa ei. Mä nyt mietin, että mä tähän kehittäisin jonkun alipaineohjauksen, tavallaan niin kuin alipainekytkime, mikä hoitaisi niin kuin tämän automaattisesti. Että sen kuormituksen mukaan, eli alipaineen mukaan, menisi tämän säätö sitten automaattisesti. Mutta mä en tiedä yhtään, että kummin päin tämä edes toimii, että
että onko tämä auki vai kiinni kummassa tilanteessa. Että pitää sekin ottaa selvää, mutta se nyt ei ole tämän videoaihe se. Mutta voin nyt todeta, että tämä toimii. Taas näkyy tämä ilmanputsarin kiinnitys. Täältä pisti vaan parilla raudanpalalla kiinni se. Ihan tarpeeksi, mihin se noinkin tuossa pyssyy. Ei mene mihinkään. Sitten vaan testiajolle. Ihan hyvin tää tuntuisi toimivaa, että ei mitään. Kaasun vastaan. No joo, tämähän pelitti tosi hienosti. Ei tullut mitään vikakoodeja tai mitään ja ei mitään muutenkaan ongelmia. Ehkä voi olla tehot vähän kateissa, koska se VVT ei nyt ole toiminnassa ollenkaan. Että kun sen saa toimintaan, niin tähän voi tulla tehoasti jonkun verran lisää vielä, mutta katsotaan sitä asiaa sitten myöhemmin. No joo, jatketaan seuraavassa videossa sen VVT-solenoidin parissa, että katsotaan, että mitä sitten sille keksitään. Jos jotakuta kiinnostaa se 1.2 moottori, mikä tässä ennen oli, tai ne viripalikat, eli 866 nokka, sitten siinä oli GSR, se induktion kitti, ja sitten John Asleyn peltipakosarja sun muuta. Mä voin koko paketinkin myydä kerralla tai miten vaan, niin pistäkää viestiä, jos on kiinnostusta. Mutta joo, jatketaan sitten seuraavassa videossa tätä asiaa. Morjens!